Noniin, moi. Kuuluuko? Kuuluu. Hyvä. Lähdettä peruuttaa vai menee eteen? Peruuttaa. Joo. Siinä on niin vastaan. Jep. Ja sit mä tarkistan vielä sen tupaan samalla, kun mä kysyn, että... Keula edellä. Keula edellä, joo. Soitin etukäteen tälle leirintäalueelle varmistaakseni, että heillä on tilaa. Ystävällinen henkilö kertoi, että heillä on pari pitkille laitteille tarkoitettua paikkaa, joten tervetuloa. Niin. Ei tuu onnistu. Ei millään. Ei mitenkään. Okei. Tunina mennään sinne 318. Okei, joo. Niin mä... Voin kävellä. Joo, kävele vaan, mutta mä otan tän nyt ulos tästä. Nyt mä tarviin sen Mersun. Kun pitkille ajoneuvoille tarkoitettuun paikkaan emme mahtuneet kääntymään, kokeilemme mahdummeko toiseen meille ehdotettuun paikkaan. No ei tuu kääntyy, ei millään. Okei. Mä kokeilen kauempaa vielä, mutta melkein voi sanoa, että ei tuu kääntyy. Joo. Tossa on Joo, mä luulen. Niin, sano vaan. Joo, mä luulen kanssa. Katso nyt. Ei tuu tapahtua. Ei tuu tapahtuu, ei mitenkään. Okei. Tuu vaan takaisin. Joo, ei on. No kokeillaan, että sit kääntää vasuriin. Okei. Niin. Sä sitten mas. Niin. Niin. Ei onnistu. Joo. Ymmärrän. Joo. No onko tää sit silleen, että tää peruuttaa nyt pois? Oh. No niin, tämä on selvä. Kuura, mene takapenkille. Tänne. Taakse. Hyvä. Ohi. No niin, Toppo, mikä on seuraava suunnitelma? Peruutetaan minne asti? Ei kai meillä ole hirveästi vaihtoehtoa, kun emme tänne mihinkään mahuta muuta kuin että ajaa pois täältä. Joo, nyt menee liikaa vasemmalle. Joo, siis niin kun meidän pitää ajaa pois tältä alueelta, joo. Peruutetaan portille. Perustetaan portilla. Hmm. Minkälainen näkyvyys sulla on muuten? On niin kuin yleisesti. No, sä et ehkä halua tietää. Okei, onko tää silleen, että sä oot mun opastus paras? Ei se nyt ihan oo, mutta
Kyllä mä näen niinku kuskin puolen peilistä hyvin. Mä mietin Tomi tässä yhtä paikkaa, että pystyisikö tähän peruuttamaan, mikä tässä nyt on takana, mutta mä en ole ihan varma. No mä tuun katsomaan. Haluanko tulla katsomaan? Joo. Noniin. Right. No niin. Sieltä lähtee. Se on yleisöä katsomassa, mutta ne varmaan ymmärtää väittää, että ne näkee sitä. Joo. Täällä on oikeasti puoli leirintäaluetta katsomassa. Nyt jos en saada uploadia tämän jälkeen, niin on perkele. Nyt on sellainen, tää on vähän diagonaalissa, joka tarkoittaa sitä, että päästään myöskin ovesta sisään, niin onkohan tää niinku ok silleen, että onko se aina siellä katsoa. Hirveä toi räpäys. Niin. Aita on sisäpuolella. Ei paljon, mutta on. Se riittää vedä känkkäri. On känkkä. Ai niin, mut hei Niina. Kerro. Vasemmalla puolella sentti alas. Vajaa sentti on vasemmalla puolella. Vasen puoli on vajaan sentin alempana. Niin... Juuri näin. Joo. Ei aiheuta toimeen. Tämä selvä. Hyvä. Voiko ajaa eteenpäin? Voi ajaa eteenpäin. Hyvä. Siihen se ei. No nyt se on vaaterissakin. Otetaan. Hello. Hyvin menee. Kävi ilmi, että illalla valitsemamme paikka olikin parkkipaikka. Tänään meille ehdotettiin toista paikkaa, joka näyttikin hyvin mahdolliselta. Sitä kohti siis. Alueen henkilökunta oli valmis työntämään kartanon paikalleen tuolla traktorilla, mutta halusin yrittää ensin itse. Olisiko se siinä? Paikka olikin aivan loistava. Meri ja baari aivan vieressä. Tässä kuvassa kylmän GT:n yläpuolella näkyykin kartanon keulaa.